Niinpä hei, tai oikeastaan huomenta, arvoisa videon katsoja. Nyt mä valmistelen itseäni töihin lähtöä. Mut ihan ekaks, kun mä nyt on täällä kaiken saanut valmiiksi, niin mä käyn tuossa äipän luona teillä. Mä tuun sinne nyt. Moi moi. Sitten lähettiin. Näin aikaisin lähet No nyt kun on vähän sellainen niin toimistohomma, niin mä ajattelin ihan vaihtelun vuoksi mennä sitten tonne työpaikalle asti. Jännän näköinen toi ruoho, kun se on tommoset huurteista, mutta se on tommoset vihertävää. Mullakin nämä talvikengät on jo pari vuotta vanhat, mutta niitä on käytetty niin vähän, että pohjat on vielä kovat, niin en oikein ole pitoa. En kyllä muista koskaan se viimeksi nähnyt tämmösen huurteen. Saavuin sit kotiin ja Nessuhan se siinä oli heti ovella odottamassa. Mä nyt tossa kerkesin jo päällivaatteet ottaa pois. Ja mulle oli harvinaista kyllä, mulle oli tullut postia. Mutta mä oon vähän ihmeissäni, että mitä postia mulla on tullut. Tän mä tiedän. Mä tilasin eBaystä semmosen silikoonikuoren tolle mun kännykälle. Mä veikkaan, että se on täällä. Mutta sit se sanoo, että mulla olisi joku paketti, mikä ei varmaan mahtunut tästä. Tai sitten niinku kun en oo ollut paikalla tai jotain vastaavaa, niin mulla odottais siellä paketti. Nyt sitten R-kioskilla, mutta mä en tosiaan tiedä, että mikä se voi olla. Et mä oon muitakin juttuja tehnyt, mä oon tehnyt kyllä niinku tilauksia, mutta mä oon tehnyt ne kyllä niinku pakettiautomaattiin tai sitten niinku ihan vaan postiin. Että se on toi R-kioski tai sitten toi niin S-marketti, mikä meillä täällä Jokiosilla on, mutta niinku... Mulle tuli postista kyllä jotain ilmoituksia, että joku tilaus on muuttunut tai jotain. Katsotaas, posti odottaa lähetystä. Niin kuin mä tilasin tähän nyt sen nopeen muistin. Niin se odottaa sitä vielä, joo. Okei. No joo, en tiedä sitten. Tässä on kyllä joku koodi. Auttaisiko se, jos mä ton koodin laittaisin johonkin seurantaan. Olisi kiva meinaa tietää, että kuka tää on. Kun tässä lukee, että minkä jälkeen se palautuu lähettäjälle. Jos se nyt palautuu lähettäjälle, niin ainakin tietää, että kuka se lähettäjä on. Niin tää koodi nyt varmaan on jonkun näköinen seuranta, mutta mä veikkaan, että se seuranta menee vain ja ainoastaan sinne postin järjestelmiin, että se ei tuu niinku tavallaan sit asiakkaalle asti se tuo koodi. Katsotaas nyt tämä. Mä halusin tähän näin, niin mä halusin pehmeät kuoret. Tossa on nyt aika kova, joo täällä tulee. Pehmeä läpinäkyvä silikoonin kuori. Joo, laitetaanko se heti tohon noin. Mä haluan nähdä mitä mä kuvaan, mä vaihdan ton näytö. Tohon eteen. Täältä otettiin vähän Wuhanin ilmaa sisältä ja
Tässä nyt se olisi. Hyvin on pehmeä ja kääntyy ja taipuu ja kaikkea kivaa, mukavaa, oikea semmonen hyvä toi. Kun tässä tää, mikä tää mukana tuli, tää mukana sen tää tuli. Mä kuulin, että OnePlus ei laittanut näihin Nordeihin enää, niin niiden mukana ei tuu enää edes silikonikuorta. Se on kyllä aika niinku, sanoisinko jopa törkeetä, että niinku, kyllä se nyt pitäisi olla. Mut joo, tässä on nyt tää Zenfone 8. Ja nyt tökätään siihen saman tien tämä uusi pehmeä silikooni suoja kotelo, mikä tää on. Aha, se varmaan haluat, että mä laitan sen sitten yläpuolelta. Yläpuolelta. Kyllä se, no niin. Joo, painikkeet on. Joo, kaikki tulee ihan niin kuin pitää ja joo, ihan hyvältä näyttää, eikä näytä. Ja tää näyttää paljon mukavammaltakin nyt, niin kuin, kun tässä on tällaiset niin kuin vaaleet nämä reunat, niin se luo semmoisen make-efektin tähän. Toisin kuin tälle, ja tää ei, niin kuin, tää ei taittaa niin kuin ihan tämmöistä kovaa. Se niin kuin joo, nyt mä näen jopa sen, että siellä takapuolella niin on tekstiä, siellä lukee sen Asus Zenfone. Tämähän ei näkynyt, siinä luki nyt se, niin kuin sen oma. Mutta nyt on se lasi, mikä tuolla taustalla on, niin näkyy läpi. Tää on paljon mukavampi pitää, siis tässä on niin kuin heti paljon parempi pito ja kaikkea. Yes, hyvä, mä olen todella tyytyväinen nyt tähän. Tähän näin. Ja tää maksoi jotain 3 euroa. Mun piti nyt odottaa, hei. Mun piti odottaa noin 2 viikkoa, eikä edes sitä. 1,5 viikkoa, niin tota nää tuli. Oliko täällä mitään muuta, oliko se laittanut se myyjä mitään kiitoskirjettä, ei. Mun pitää nyt eBayhin totta kai käydä sitten reittaamassa se kaveri, joka siellä Kiinassa näitä varmaan valmistuttaa ja sit myy niitä halvalla. Että joo, paketti tuli hyvin eihän tässä. Mä tilasin itse asiassa kaksi. Mä tilasin sitten semmoisen lompakkomallisen suojakotelon tälle myöskin. Mutta se palautti rahat ja sanoi, että hän ei pystynyt toimittamaan. Että siellä on tilanne sellainen, että ei kykene. Joko se ei ole saanut sitten tavaraa tai siellä on jotain muuta, mutta niinku, ei kuitenkaan pystynyt. Ja heti, se teki sen heti, että se niinku kirjaimellisesti palautti ne rahat ja pyysi anteeksi. Lähetti viestin, että sori, että näin on nyt täällä näin. Mutta joo, tämä nyt menee sitten. Niin, tämä menee nyt johonkin tästä pois tieltä. Nyt on sitten. Mä aina muistan sen, että mä muistan jotenkin väärinpäin koko ajan nämä painikkeet tässä Osmo Actionissa. Mutta tota noin niin. Nessuko se siinä? No, Nessuhan lukee kepukka, se kuuli, että mä avasin kepukkaboksi. Koska täällä sillä on aina nämä kepukat. Joo, se saat, mä laitan. Joo, niin joo. Sitten mä tilasin Elisalta jotain. Niin mä sain tämmösen, ai niin, prepaid-kort, niin prepaid, joo. Kyllä, koska mun piti tehdä semmonen 5G-testi, mutta eihän se täällä leveyspiirillä ei tehdä. Niin joo, mä saan ilmaisen kirjan. Kun käyttää etukoodia prepaid etu. Mä vähän veikkaan, että tämä etukoodi ei ole millään lailla yksilöity mulle. Eli käykää hakemaan ilmainen kirja ehdottomasti. Tää toimii muuten aika hyvin tää Elisa-kirjasovellus. Tää on oikeesti ihan jes jes juttu. Ei siinä sen. Niin. Joo.
Okei, no joo, mutta mulla oli tämmönen päivä, tai no ei tää nyt vielä tähän lopu, mun pitää vielä valmistaa joku sapuska tossa ja... ai niin, hei, tää mun pitää näyttää teille. Aura ihan pakko. Sä saat kohta sen keppukan. Mä teen yhden jutun ensiksi, mä vlogaan. Mä heräsin joskus 4 aikaa yöllä, kun en saanut enää unta. Ja mä ajattelin sitten niinku vähän siivoilla täällä. Joulusiivoa. No ei, mä vähän sen siivosin. Ja katsokaa. Se on puhdas. Toi seinäosa nyt ei ole niin puhdas, mutta toi ritillä ja toi, niin se on. Sehän oli aivan äärettömän. Mä en ole koskaan, mä oon asunut täällä helvetin kauan, mä en ole ikinä koskaan siivonut sitä. Mut nyt mä sit sen siivosin ja sitten mä laitoin sen liko pariksi tuntia. Siinä oli kaiken maailman pesuainetta. Siinä mä laitoin siihen viemärin avaajaa, yleispuhdistusainetta, WC-pöntön puhdistusainetta, saippuaa. Ja sitten vielä vähän sen pyykinpesuainettakin, koska sitä nyt oli tuommoisessa purkissa, niin mä kaadoin sen sinne sitten. Niin siitä tuli oikeasti, se on siis kirkas kuin kaupasta juuri haettu. Mut joo, toi seinä ei, se pitäisi vielä kuurtaa ehkä 5 vuoden päästä. Mutta tommosen mä nyt sitten yöllä täällä hääräsin. Hyvin hiljainen olin. Ja ei pitänyt meteliä edes, kun mä otin sen sieltä, että se lähti nätisti. En ole kyllä varmasti herättänyt ketään, vaikka niin aikaiseen täällä rupesinkin riehumaan. Joo, nyt mä laitan Nessulle kepukan ja... Sitten mä rupean itse miettimään jotain ruokaa. Vaikka mä just pari tuntia sitten niin töissä, niin sanoin sit siinä, että mä lähden käymään kaupassa. Mä kävin hakemaan reissumia, mä söin sen, mutta en mä oo mitään ruokaa tänään syönyt vielä, niin pitää oikeasti ruoka syödä tässä. Kyllä hiukko. Semmosen siis täytereissumies niitä valmiita. Joo. Haa. Toi on aina se Nessun viimeinen, kun se määrää jotain, sit se sanoo se haa. Niin sit se tarkoittaa sitä, että se on tosissaan. Joo, se haluu ulos. Se haluu mennä jäätymään tonne 10 asteen pakkaseen. Sinne meni. Joo, kyllä tää on vähän jännä tää pimeässä, niin ei näe mitään. Tai sit se on tää etunäyttökin voi olla vähän semmonen, että se ei nyt oo ehkä ihan niin tumma kuin tää antaa ymmärtää. Mut joo, siis kuva. Joo, mä nyt lopetan tähän. Mä oon yrittänyt tätä lopetusta tehdä tässä jo vaikka kuinka monta minuuttia, mutta No niin, hei hei. Ja täältä tähän.